kun vapautuu tavarasta, niin vapautuu myös henkisesti. Mä oon tosi tosi onnellinen. Ja mä oon niin joka päivä onnellinen. Tervetuloa meidän kotiin! Musta oli ihan hirmu vapauttavaa luopua kaikista tavaroista. Että ei ole niinku isoa sohvaa tai sänkyä tai kirjahyllyä, jotka pitäisi mua niinku jossain paikallaan. No parasta on se vapaus. Että kaikki, mikä on mulle tärkeetä ja kaikki, mitkä on mulle rakkaita, niin kulkevat mukana. No minä olen asunut paljon täällä Lempäälässä. Sitten mä asun Turussa. Ja sitten koko kesä aina ihan minne huvitti mennä, niin me mentiin. Vuodessa on varmaan ajanut jonkun 50-60,000 kilometriä. Mulla menee rahaa oikeastaan vaan ruokaan, koiriin ja auton ylläpitoon. Kyllä mä sanoisin, että se on useita satoja euroja vähemmän kuin ennen. Musta tuntuu, että mä oon luopunut hyvin vähästä ja saanut paljon enemmän tilalle.